Tervetuloa oppilaat! Minä olen professori Verso. Tänään opettelemme syty ja loitsun, mistä on hyötyä kaikenlaisia vaarallisia kasveja vastaan. Tarkkaile oikeaa syty ja loitsun kuviota. Pidä hiiren painike pohjassa ja toista kuvio perässä. Päästä sitten irti painikkeesta. Herra Potter, se oli ensiluokkainen sytyjo. 5 pistettä rohkelikolle. Jatketaan oppituntia, herra Potter. Se oli erinomainen syty ja loitsu ensimmäisen vuoden oppilaalta. 10 pistettä rohkelikolle. Jatketaan oppituntia, herra Potter. Herra Potter, se oli ensiluokkainen sytyjo. 15 pistettä rohkelikolle. Yritä tällä kertaa vähän nopeammin. Se oli erinomainen syty ja loitsu ensimmäisen vuoden oppilaalta. 20 pistettä rohkelikolle. Nyt on syty ja haasteen aika. Tästä ovesta, herra Potter, katselen suoritustasi parvekkeelta. Nuo tuossa ovat piikkipensaita. Voit tehdä niihin syty ja loitsun, mutta varo sitten neuloja. Sytyjo! Sytyjo! Au! Kumoitus! Sytyjo! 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 Kumoitus! Sytyjo! Sytyjo! Kumoitus! Alhamora! Kumoitus! Kumoitus! Tämä tässä on tyypillinen myrkkylonkeroinen. Nuuduta se nyt, sytyjo! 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 Oi! Sytyjo! Alhomora! Sytyjo! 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 Alhomora! Sytyjo! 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 Alhomora! Sytyjo! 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 Alhomora!
Alhomora! Kumoitus! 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 Alhomora! Nuo köynnökset hyökkäävät tuon puuraukan kimppuun. Tuo näyttää mieriskältä. Kauts! Kumoitus! Kumoitus! Nuo köynnökset näyttävät vaarallisilta. Parempi olla astumatta niiden päälle. Sitio! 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 Kumoitus! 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 Sitio! Kumoitus! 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 Siipirdium lentiusa! Siipirdium lentiusa! Siipirdium lentiusa! Kumoitus! Kumoitus! Sitio! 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 Alhomora!
kumoitus! Sytyjo! Kumoitus! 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 Sytyjo! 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 Auts! Kumoitus! Kumoitus! Sytyjo! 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 Kumoitus! Kumoitus! Alhomora! Sytyjo! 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 Kumoitus! Sytyjo! Sytyjo! Onneksi olkoon, herra Potter! Läpäisit haasteen! Keräsit kaikki haastetähdet! 20 pistettä rohkelikolle! Nyt voit poistua! Siinähän sinä oot! Meniks yrttitiedon tunti hyvin? Mun täytyy puhua sulle yhdestä jutusta. Parempi jutskata siitä mun mökillä. Mut meihän nyt. Kohta oot jo myöhässä lentotunnilta.
Lentotunnille siitä, Potter. Äläkä myöhästy. Neville näyttää olevan poissa tolaltaan. Mennään kysymään, mikä on... Ole kiltti ja auta minua! Longbottom meni siis kantelemaan sinulle. Ja nyt haluat tietysti hänen pikku muistipallonsa takaisin. Taidan jättää sen jonnekin, mistä Longbottom voi hakea sen. Vaikkapa puun latvaan. Luuletko, että saat minut kiinni? Yritä vaan, Potter! Anna Nevillen muistipallo takaisin, Malfoy! Haluatko muistipallon takaisin? Ensin sinun pitää ottaa se kiinni. Ja kannattaa varoa ryhmiä! Voitit luutaani, Potter! Maksat vielä tästä! Siinä on, ole hyvä vaan. En minä sillä mitään tee. Sait muistipalloni takaisin! Kiitos, Harry! Nyt löydän Trevorin! Tänne! Trevor! Tule takaisin! Oho! Nyt muistankin! Jätin Trevorin yrttitiedon luokan viereen! Siellä on kasveja, jotka syövät rupikonnia! Herra Potter, minä olen professori McGarmiva, Tylypahkan vararehtori ja Rohkelikon tuvanjohtaja. Vaikka en katsokaan hyvällä pikku seikkailuasi Malfoyn perässä, minun täytyy myöntää, että käsittelet luutaasi poikkeuksellisen hyvin. Ensimmäisen vuoden oppilaat eivät yleensä saa osallistua huispaukseen. Sinun tapauksessasi saatamme tehdä poikkeuksen. Harry, tänään iltapäivällä pelataan Rohkelikon ensimmäinen huispausottelu, ja se on luihuisten taitavaa joukkuetta vastaan. Nähdään silloin! Ugh.
Kumoitus! Sitio! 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 Ugh!
Sitio! Kumoitus! Kumoitus! Oh!